Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Mun kanavan jokavuotisena perinteenä on ollut joulukalenterin unboxaus, mutta tänä vuonna siihen tulee muutos, koska mulla on lähes noin kaikki jutut, mitä noista kalentereista tulisi, joten tänä vuonna unboxataan jotain erilaista. Ihan hullun iso kiitos muuten 70,000 tilaajasta, mitä hitsiä, ihan sika iso määrä. Tänä vuonna ei kuitenkaan tule mitään spesiaalia, koska mulla on niin paljon hommaa joulukalenterin kuvaamisessa, mutta katsotaan, jos tulisi ensi vuoden puolella. Tai sitten ei. Täältä tulee. Tadadaa! Eli kuten näette, tää on ihan sika iso paketti ja tää painaa aika paljon, joten toi rekka on varmaan niin iso, että se ei todellakaan mahu mihinkään mun tallialueelle. Ja tätä videota ei ole tehty yhteistyössä yhtään minkään kanssa, elikäs ostin tämän ihan itse, mutta tää on nyt sitten mun joululahjani. Oh my god! Ja se on osissa. Ei! No niin, tästähän tuli oikein tämmönen Lego-kasaus. Oh my god! Ei, mä en mitään ohjeella käytä. Minä, kohta 20-vuotias, viskon täällä tavaroita niin kuin 5-vuotias. Ekaksi näköjään tulee tarroja. Ja no, sitten tässä on yksi ukkeli. Ja nämä ukkelit mä luultavasti lahjotan jonnekin hyväntekeväisyyteen. Ja myöskin semmoset hevoset, mitä mulla on monta kappaletta, niin sitten se niin sanottu ylimääräinen kappale, niin vien hyväntekeväisyyteen. Niin myös varmaan nämä ukkelit, koska mä en näitä uusia ukkeleita käytä. Ja mulla on niitä jo ihan sikana. Niin en tarvi niitä lisää, joten mä en ota edes sitä täältä paketista pois. Sitten täällä on koira. Ja samanlainen mulla on tämmönen koirakin jo valmiina, yksi tämmönen. Joten tämänkin mä pidän täällä pussissa, koska en tarvi sitä. Sitten täällä on... ei tää ole ihan samanlainen kuin Kristo. Tai tää on niinku Kristo, mutta eri värisenä. Mutta mulla kyllä on tällainenkin jo, joten tääkin menee sitten kiertoon. Sitten tulee tää Donna-heppa. Tääkin lähtee hyväntekeväisyyteen. Mutta muitten juttujen ei pitäisi. Paitsi tuolla on vielä muutama ukkeli. Tässä nämä ukkelit. Joten nää lähtee myös. Mut sitten täällä on tää yksi uusi heppa, millaista mulla ei vielä ole, joten katsotaan miltä tää näyttää. Tuntuu ainakin niin kuin hyvältä, ei tunnu sellaiselta muoviselta, niin kuin jotkut uudet sleisit tuntuu tosi muoviselta, niin tää on ihan tämmönen niin kuin kovan tuntunen. Tää on ruuna näköjään. Ihan supernätti, laittakaa tälle nimiehdotuksia. Siis ihan superkiva. Mä tykkään ihan sikana tänne, täällä on tosi isot silmät, niin näyttää ihan supernätiltä. Tykkään tästä kyllä tosi paljon. Nytten mä otan tähän näitä auton osia vaan, koska näitä on aika paljon. Tää on siis ihan valtavan kokoinen, niin kun jos vertaa tähän hevoseen, niin se on oikeasti iso. Okei, mä luen nyt näitä ohjeita hetken aikaa ja katsotaan, pääseekö alkuun. Mä tykkäsin, että tossa on peili, nyt näette mun naaman. Mutta nyt tän ekana piti laittaa jotain tämmösiä palasia tänne. Eli nää kun mihin renkaat tulee sitten kiinni. Sitten on tää peräkoukku. Noin. Ja sit joku tämmönen osa. Iku jaa, se piti kääntää ympäri. On se muka siinä jo. Sitten tässä on ilmeisesti ohjaamo, johon toivottavasti tulee jotain tarroja. Toivottavasti. Milloin tää nyt pitäisi pistää? Välillä mä mietin, kuka on tehnyt näistä näin tiukkoja. Mikä lapsi pitäisi pystyä tekemään tätä, kun mäkin joudun käyttää kaikki voimiani. Siis mä en tiedä miksi, mutta mä vihaan laittaa tarroja.
Koska jos sä laitat sen huonosti, niin sit se on vähän niinku... Sit se on siinä. Okei. Okay. Te näette nyt koko aika mun minut täällä. Eikä nyt tää tonne. Ja tää. Eli tää pii jotenkin klik. Jotenkin klik klik. Eiku mitä? Täältä puolelta. Klik klik. Nyt ei kuulunut klik. No ei sit. Sitten mä en tiedä miksi tää skippas eri kohtaan tän pätkän. Missä laitettiin tää rattiki. Sitten saamme kohta keulan valmiiksi. Seuraavaksi meillä on kasa jotain penkkejä, jotka ovat hyvin värittömiä. No, eivät ole kauaa. Mikä tää? Koska täällä tuli tällaisia. Mä vaatin, miksi näitä ei vaan ole voitu sit valmiiksi tehdä niinku tän näköisiksi. Miksi näitä pitää olla kaksi eri osaa? Vai onko tää just sen takia, että tää on tämmönen kiva pikku rakentelu jutska. Aika hieno oikeesti. Sitten mennään rekkaan sisälle ja... Ah! Menikö se? Menikö se rikki? Se kuulosti siltä, että se mennyt rikki. Okei, siis tää penkit on kivat, koska nää pyörii tälleen. Niin sitten kun tänne tulee se toinen alue, niin saa penkit käännettyä niinku sinne suuntaan. Sitten laitetaan kattokuntoon, eli ekaksi siihen piti tunkea tämmöinen. Sitten laitetaan täältä pari palaa yhteen, niin tänne tulee tuollainen pikku nukkumisvintti. Sitten kuvaa tietysti, että miten tää laitetaan. No niin, nyt. Noin, eikö menikö se? Hyvin meni täältä. Oh my god, tässä on tehty niin kiva video, että miettikää kuin matkailuvideo. Sitten jotain tämmösiä ihme mini-hampaita oviin. No et hampaita, mutta näyttää vähän oikeasti. Sitten laitetaan ovi kiinni. Tai sit ei. Nytten on ovet kiinni, noi oli tähän asti vaikein laittaa. Sitten meillä on tässä noi niin kun, sivupeilit. Niin tähän pitäisi tunkea sitten noi... Valot. Yes. Okei, okay. Ja tää laitetaan sitten kiinni tähän näin, että niinku voi käännellä. Mikä piti laittaa? Eli tämä slice. Noin, ja sitten ai, nyt peili lensi. Tää näyttää nyt jo ihan sikakuulilta. Siellä sitten joku on ajelemassa autolla. Sitten käännettiin rekka toisinpäin ja lähdetään varmaan tekemään sisäosaa. Mitä? Siis... Mene kiinni! Mä en saa sitä. Saisin kiinni, mutta se vaati todella paljon voimia. Todella paljon. Jes, tää meni helpomminkin. Oh. Sitten kiinnitään tänne pohja. Jes. Nouseva pöytä. Miksi se menee? Niin kuin siinä on tommonen ihme mötti. Mut se on niinku pakko mennä. Mä pakkaan tän kohta. Oh my god, mä sain sen, toi sattu. Mut siis tää on vissiin tämmönen niinku, et siitä saa pöydän ja sit pois. Nyt mä oon taas rakentaa jotakin. Something very interesting. Maybe. Mä en oikein tiedä mikä tää osio on, mitä mä oon nyt niinku tehnyt. Ei mitään hajuu. Siis tää on tämmönen liikkuva lisäosa, että tätä saa laitettua niinku näin tänne sisälle. Tai sitten... Tätä aluetta saa isonnettua. Wow! Ja sitten täällä on erikseen ovi.
Mitäköhän tälle on tapahtunut? Nam. Okei, mä sain sen putsattua kyllä aika hyvin. En tiedä mitä likaa oli. Mutta nyt tänne piti laittaa tää. Sitten tein tän valmiiksi. Ja tää laitetaan sitten tähän kuntoon. Sitten laitettiin taas yksi ikkuna ja nää saa tälleen avattua. Tästä tuli tässä varmaan osa kattoa ja sitten saa niinku otettu irti. Veikkaisin. Onko tässä penkit? Eikö tää on se vitsin joku poreamme, eikö ookki? Joo, eiks ollut? Toi on se poreamme. Siis nyt oikeesti mietin, että mikä ihme karva tämä niinku on. Näin. Siis saakohan tänne kippoon oikeesti, että laittaa niinku tonne pohjalle vettä. Sit laittaa tän siihen ja sit kun tätä pumppaa, niin sit sieltä oikeesti tulis vettä. Tätä pitää kyllä sit testata. Tää pikku kakka laitetaan tonne. Sitten se saa täältä niinku. Nee. Noin. Sitten laitetaan lisää. Tulis toiselta puolelta tulos. Näköjään. Sitten laittakaamme se. Tän saa vissiin sille, että tän saa pidetty näin päin. Tai sit saa vaihdettua tän näköistä, että sitä saa niinku itse päättää. Mut mä henkilökohtaisesti, jos mä aion täällä videota kuota, niin tuon tänne kyllä sitten tonne hevosten paikkaan niinku ihan oikeeta purua. Sitten täällä on ilmeisestikin vielä satulapaikkoja, suitsipaikkoja, joten... Oikeesti nää on liian... Apua. Niin mä olin väärinpäin. Voi pylly, mä laitoin ton yläpuolella olevan väärinpäin ja se meni sitä paitsi vielä vinoon. Ja nää on niin tiukat, että luulettaisiin, että mä saan sitä enää irti. Mä en todellakaan saa sitä enää irti ilman apuvoimia. Ja nyt mä rikon tän koko jutun varmaan. Noin, sain käännettyä sen, mutta vähän meni rumaksi. Tämä tänne. Tässä on tämmönen tarra kohta. Noin. Onks tää niinku telkkari? Ei kun... Mitä vitsi? Okei, eli näin ja sit sen saa niinku... En mä tiedä, se on nyt siinä. Noin. Ja se laitetaan tonne. Hei vitsi, ihan oikeesti! Sitten meillä on kaappi ja tähän laitamme pesihanan. Ja mikä sit siihen piti laittaa? Elikäs näin. Ja sit ton saa tonne sisään myöskin, mut niinku näin. Sitten me tehtiin jo tää sohva. Ja sit täällä oli vielä tämmösiä pikkutuoleja. Ja ne laitetaan sitten noihin kiinni. Missäs mulla on toinen pikkupenkki? Haloo! Tää grilli on ihan sika hieno. Tykkään. Sitten seuraava homma on laittaa tähän trailerin kylkeen näitä tarroja. Ja tässä on jonkinnäköiset ohjeet, että mikä tulee minnekin. Eli ykköstarra on se. Ei, toi ikkuna oli jotenkin liikainen. No niin, mulla oli puhelinhetki aika latauksessa, niin mä en voinut kuvata, mutta nyt tässä on siis nämä karsinoiden tai nämä väliseinät valmiina. Näyttää ihan sikakivalta. Oh my god. Mä halusin kääntää tuon lattian nyt tollain päin ilman niinku tätä, koska mä kuitenkin laitan sinne sitä aitoa purua, niin se näyttää siistimältä tälläin. Joo. No niin, hei, nyt me ollaan unboxattu tää rekka. Näyttää kyllä ihan superkivalta. Olen tosi tyytyväinen tähän ostokseen. Ainoa juttu, mitä mä olisin ehkä kaivannut, olisi vähän jotain lisää väriä. Vaikka nuo olisi voinut olla jonkun eri väriset ja
voisi tulla, no, ei vähän eri väriä, nyt tää on aika valkoinen. Mä tuun kuitenkin ihan ehdottomasti käyttämään tätä. Kommentoikaa, että millaisia videoita te haluaisitte, että mä kuvaisin tän hevosrekan kanssa, ainakin joku matkailuvideo. Arvosanaksi tälle mä antaisin ehkä 8/10, koska tää on tosi kallis. Ja mä olisin kaivannut tänne vähän jotain lisää. Siis vähän jotain väriä, jotenkin, en mä tiedä, vähän jotain lisää. Ja sit musta tuntuu, kun joku nää on kans ihan tämmöstä onttua, mutta muovia, kun ennen nää heinäpaalitkin on ollut semmoista ihan paksua, painavaa materiaalia. Nyt nää on tämmöstä onttua muovia. Mut hei, muistatteko? Meidän piti testata jotain. Hei. Tätä. Et tuleeko tuolta oikeesti vettä? Oh my god. Siis sieltä oikeesti. Mä laitoin tänne vähän vissiin liikaa kylläkin vettä. Hups. Mä en kestä oikeesti toimi. Mä unohdin eilen teille kuvata tähän lopetuksen, joten mä oon nytten tässä vaan sanoa, että kiitos kun te katsotte videon ja me nähdään ensi videon parissa toivottavasti mahdollisimman pian. Moikka! No, mennyt pois päällä.